Hyvä, kiitoksia. Tästä aiheutui jo hyvää mieltä kaikille, kun näette härpäkkeitä tässä häärää. Niin saadaan toimimaankin vielä. Eli hyvää aamupäivää minunkin puolestani kaikille ja myöskin sinne etäyhteyksien päähän. Hyvää mieltä varmaan tuo myös tuo ulkoilma tuolta, mikä on kaunis auringonpaiste ja mukava oli tänään tänne tuolta kävellä. Eli nyt pikainen katsaus kahteenkin eri asiaan. Eli käyn läpi verkostoja ja verkostojohtamista sekä harkintaa ja harkintavaltaa. Pikaisesti ajatellen sitten voi jollekin tulla mieleen, että miksi ne yhdistyvät tähän samaan esitykseen, mutta minun mielestä ne yhdistyy erityisen vahvasti ja ovatkin myöskin tärkeä asia, mikäli meidän ajatuksena on tehdä yhteisesti sitä hyvää työtä asiakkaiden, potilaiden edun mukaisesti ja myöskin silloin suuri merkitys meidän työntekijöiden työhyvinvointiin ja siihen työssä viihtymiseen. No, verkostojohtamisesta ihan lyhyesti. Tähän on otettu pari määritelmää. Eli verkosto on yhteistyötä, joka perustuu kahden tai useamman autonomisen toimijan pitkäaikaisiin luottamukseen pohjautuviin suhteisiin. Ja sitten hieman abstraktimpana määritelmänä on se, että verkosto koostuu solmukohdista, joiden välillä on yhdyssiteitä. Mutta kaiken kaikkiaan se ainakin oma ajatukseni on, että hyvä verkostoituminen mahdollistaa samanaikaisesti sitä perinteistä palvelukehitystä avoimemman ja laajemman innovatiivisuuden ja myöskin se, että ne innovaatiot leviää nopeammin. Se, mistä tämä alkaa rakentumaan, mistä nämä verkostot lähtee rakentumaan, on sitä keskinäisen luottamuksen rakentamista. Meillä täytyy olla verkostojen välillä yhteinen visio. Meillä pitää olla yhteinen strategia. Meidän pitää varata aikaa siihen, että me tutustutaan toisiimme. Ja jos verkostoa on lähdetty kokoamaan jonkun tietyn pelkästään yhden asian tiimoilta vaikka, niin ainakaan ihan ensimmäisellä tapaamisella ei ole syytä kiirehtiä sen haasteen ratkaisemiseen. Ja verkostoissa korostuu kuunteleminen, ei-tietämisen asenne ja erityisen tärkeänä varmaan kunnioittava kohtaaminen. Tässä on kolme ydinkäsitettä, mitkä useatkin verkostojohtamiseen, verkostoihin perehtyneet ihmiset allekirjoittaa. Ja ne ydinkäsitteet on tunteminen, luottamus ja sitoutuminen. Ja minä luulen, että meille, ketä täälläkin tänään paikalla on, niin nämä on ihan tuttuja asioita. Se ilmapiirin luominen on varmaan yksi lähtökohta sille, että me löydettäisiin se yhteinen tahtotila eri toimijoiden kesken, niiden verkostojen kesken, missä sitä työtä tehdään. Ja se, miksi tämä jotenkin on tärkeää, tämä näiden verkostojen ajatteleminen, niin itse ajattelen, että niin kuin riippumatta siinä toimintaympäristöstä, missä me tällä hetkellä ollaan, tai minkälaisia muutoksia mahdollisesti siihen on tulossa, niin me joudutaan tai saadaan pikemminkin tehdä sitä työtä erilaisissa verkostoissa. Me tarvitaan toinen toisiamme ja ihan viitaten ehkä edelliseen puheenvuoroonkin me tiedetään, mikä meidän demograafisen kehityksen suunta on ja meillä joissakin maakunnissa se on vielä ehkä nopeampaa kuin joissain toisissa ja ainut keino, millä me taataan asetusten mukaiset ja lainmukaiset hyvät palvelut meidän maakunnan asukkaille, niin on se, että me yhdistetään voimamme ja siihen sitten ehdottomasti tarvitaan myös niitä verkostotyön keinoja, jotta me se työmme voidaan tehdä mahdollisimman hyvin. Me tarvitaan sitä tahtoa oppia uutta ja se, että me oikeasti todellisesti hiljennytään kuuntelemaan, mitä se toinen sanoo, ilman että meillä on jotain ennakko-odotuksia siitä toisen tekemisestä tai hänen roolistaan siinä asiassa. Ja me tarvitaan myös hyviä verkostotyökoulutuksia. Verkostotyö ei ole aina itsestään selvää, se ei ole aina helppoa. Me tarvitaan siihen osaamista ja koulutusta.
Ja ne kysymykset, mitä meidän tulee esittää itsellemme varmaan näissä asioissa, niin on se, että mitä parannettavaa niissä meidän palveluissa tai prosesseissa on. Ja mitä kehitettävää meidän sen verkoston kyvyssä on tuottaa niitä palveluita ja sujuvoittaa niitä prosesseja. Tässä on vähän lisää tällaista määrittelyä, ehkä perinteisempää hierarkkista päätöksentekoa. Se, mikä siinä on hyvää, niin on se, että se on useasti aika nopeaa ja aika selkeääkin päätöksentekoa. Se, mikä siinä on haasteellista, niin on se, että se luottamus ja sitoutuminen niihin päätöksiin pitää rakentaa jälkikäteen. Eli sitä ei tehdä ikään kuin sitä päätöstä valmistellessa, ei sitouteta niitä tahoja, joita siinä päätöksen toteuttamisessa tarvitaan, niin jo etukäteen siihen asiaan. Se päätös voi olla selkeä, mutta siinä ei ole välttämättä sitä yhteistä tahtotilaa. No, verkostomaisessa päätöksenteossa hyvää on sitten se, että se luottamus ja sitoutuminen on olemassa, jos se prosessi on onnistunut ja se päätös nousee sieltä yhteisestä ymmärryksestä. Se, mikä siinä on haasteellista, niin on tietysti se, että se vie vähän enemmän aikaa. Ja sitten ne, jotka eivät syystä tai toisesta ole ollut niissä verkostoissa mukana ja ketä kuitenkin se päätöksenteko koskee, niin se heidän sitoutumisensa voi tietenkin olla jotenkin heikompaa tai ainakin se vie enemmän aikaa se sitoutuminen siihen asiaan. No, sitten päätöksenteko verkostomaisesti tällaisessa hierarkkisessa kontekstissa niin voisi ehkä kiteytyä näihin asioihin, että ne päätökset tehdään keskustelun pohjalta, sellaisen keskustelun pohjalta ja sellaiset päätökset, jotka aidosti pystytään yhdessä tekemään. Ja vaikeimmista kohdista täytyy sitten keskustella erikseen ja pyrkien kohti sitä päätöksentekoa. Tässä on tämmöinen, minun itteeni miellyttää tämä kuva jostain syystä kovasti, Sarmerin jo aika vanhakin kuva 2007 vuodelta tästä U-teoriasta. Eli hän on tässä kuvannut sitä, että mitä tai miten verkostoissa se päätöksenteko ikään kuin etenee ja minkälaisia tasoja siellä meidän päätöksenteossa on. Eli me lähdetään tuosta ykköstasosta rutiinista ja sen työskentelyn aikana toivon mukaan päästäisiin tuonne nelostasolle avoimeen tahtotilaan. Mutta tähän me tarvitaan sitä osaamista ja sitä aiemmin mainitsemaani koulutusta ja tahtoa tehdä sitä yhteistyötä. Sitä kautta me niitä tulevaisuuden ratkaisuja voidaan saada. No, sitten verkostojohtaminen lyhyesti, mitä se sitten kaiken tämän edelläkin puhutun jälkeen on. Eli se on sen verkoston toiminnan mahdollistamista ja tukemista ja perustuu siihen luottamuspääomaan, sen rakentamiseen, niihin kolmeen asiaan, mitkä tuolla aiemmin jo tuli esille, siihen tuntemiseen, luottamukseen ja sitoutumiseen. Välinein on dialogisuus, aito kuuntelu, avoimuus yhteiseen tahtotilan muodostumiselle ja se jatkuva oppiminen. Ja se, mikä tässä on ehkä kaikista tärkeintä, niin se, että tätä kautta se kytkeytyminen sinne arkeen. Se, että asiakas ja työntekijä on mukana näissä prosesseissa ja myöskin se vahvistaa sitä työpaikan toimintakulttuuria, sitä yhteisen työn äärellä olemista, sitä, että se asiakas, potilas ja heidän perheensä on keskiössä siinä, mitä me tehdään. Ja se on se lähtökohta sille, miksi me ylipäänsä siellä työpaikoilla ollaan. Ja sitten siirrytään siihen toiseen osioon, eli siihen harkintaan ja harkintavaltaan. Se, miten itse ajattelen, että tämä johtaminen kaikkinensa, ei pelkästään verkostojohtaminen, vaan johtaminen ylipäänsä liittyy tähän, niin on se, että me esimiehillä täytyy olla se ajatus ja luottamus sinne omiin työntekijöihin, antaa heille se oikeus siihen, jotka sen asiakkaan, potilaan äärellä sitä työtä tekevät, niin mahdollisuus tehdä niitä päätöksiä, mahdollisuus ikään kuin käyttää hyödykseen sitä tuntemusta, mikä heillä siitä asiakkaasta on. Toki harkintavalta on aina sidoksissa lainsäädännön määrittämään toimivaltaan,
Ja kyseessä on aika moniulotteinen ilmiö. Sosiaalityössä käytettävää harkintavallassa painottuu ammatillisuus ja se organisaation tai sen ne määrittävät tekijät sieltä organisaatiosta, mitkä organisaatiotavoitteet, arvot on. Mutta sitten toisaalta harkintavalta voidaan nähdä asiantuntijan vapauteena toimia työssään. Mä ajattelen, että nämä kaksi asiaa tässä, niin ne on vähän eri tasoisia. Eli se ammatillisuus ja organisaation määrittävät tekijät on ikään kuin vähän semmoisena kehyksenä sille, minkä sisällä sitten asiantuntijan vapaus on sitä harkintavaltaansa käyttää. Se on väistämätöntä, että meillä tiettyjä reunaehtoja näille asioille on. Mutta aina tulee olla tietenkin tavoitteena se yksilöllisen tilanteen tarkastelu ja päätöksenteko sen lähtökohdista. Sipilä on sanonut tuolla 2011, että professionaalinen harkintavalta perustuu sosiaalityöntekijän ammatilliseen asiantuntijuuteen, ja näinkin varmasti se paikkansa pitää. Ja asiantuntijuus voidaan ehkä sitten yksinkertaisimmillaan määritellä osaamiseksi ja ammattitaidoksi. Sosiaalihuoltoon liittyen harkinnan ja harkintavallan käytös voidaan erottaa kaksi ulottuvuutta, jotka on ajattelua ja toimintaa. Eli se harkinta on sitä ajattelua ja se johtaa päättelyn mukaiseen toimintaan. Ja harkintavalta mahdollistaa sosiaalityöntekijöille merkittävän aseman käytännössä ihmisten etuuksien ja tukien ja palvelujen portinvartioina. No sitten mitä uhkia ehkä tässä harkintavallan käytös on, niin voidaan nähdä, että ne organisaation asettamat tavoitteet voi olla ristiriidassa odotuksiin nähden. Muun muassa resurssit, mihin tässä viime aikoinakin on törmätty esimerkiksi siellä vanhusten huollon puolella. Tämä ei ole mikään helppo asia. Minä ajattelin, että tämä on aika iso juttu, että jos se organisaation, siellä voi olla hyvin määritellyt arvot ja työntekijät voi allekirjoittaa ne, mutta sitten siihen voi tulla helposti ne taloudelliset raamit tänä päivän jotenkin rajoittamaan sitä harkintavallan käyttöä jopa siinä mittakaavassa, että työntekijä kokee, että hän ei voi toimia sen mukaisesti, kun hän itse ajattelee, että tässä olisi asiakkaan tai potilaan etu toimia. Mutta tämä liittyy nyt suoraan sit siihen johtamisen kysymykseen, että miten esimiehinä, johtajina siinä organisaatiossa halutaan sitä ammattilaisten osaamista hyödyntää sinne asiakkaan potilaan eduksi. Eettinen harkinta on merkityksellinen osa harkintaa ylipäänsä, ja tällöin se aika usein sit perustuu sosiaalityön eettisiin periaatteisiin ja niihin meidän käsityksiin ihmisistä ja meidän omaa ihmiskuvaan. Ja tietysti hallinto-oikeuden yleiset periaatteet ohjaa myös meillä harkintavallan käyttöä. Miten sitten harkintavaltaan liittyvää osaamista voitaisiin vahvistaa ja lisätä? No ensin varmaan on tehtävä se päätös, että halutaanko harkintaan liittyvä työn osuus tehdä näkyväksi. Ja siinä on muistettava myös se, että harkintavaltaan liittyy aina yhtenä puolena tilintekovelvollisuus. Se, että me tehdään tai työntekijä tekee päätöksen asiakkaan, potilaan jostain palvelusta tai jostain etuudesta, niin hänellä täytyy olla se perustelu, miksi hän näin toimii. Ja se perustelu täytyy olla sellainen, jonka hän voi ääneen sanoa sitten sitä häneltä kysyttäessä esimerkiksi. Että et se ei voi olla vaan semmoista musta tuntuu juttua, vaan siihen pitää olla fakta. Harkinnan argumentaatio tulisi kehittää, liittyy ylipäänsä päätöksentekoon siihen, että minkälaiset perustelut niillä päätöksillä on liittyen tuohon edelliseenkin kohtaan.
mutta myöskin siitä, että silloin kun on kyse sitten esimerkiksi sosiaalihuollon hallintopäätösten tekoon, niin perustelut täytyy olla pettämättömät siellä, kun päätöstä tehdään. Tietoperustainen ja rakenteellinen harkinta on oltava tasapainossa. Ja tässäkin hyvällä koulutuksella ja niin kuin Rajavaara on sanonut, että noudatettavilla kelpoisuusehdoilla, ainakin sosiaalityön tiimoilta, niin sillä voidaan sitä harkintaa, valtaa vahvistaa ja myöskin lisätä. Asiakkaan ottaminen mukaan prosessiin on itsestään selvää tänä päivänä meille, tai pitäisi ainakin olla. Ja se, että me esimiehin kannustetaan työntekijöitä tähän hyvään harkintaan. Tässä lyhyesti. Kiitoksia. Vielä vähän talvinen kuva, olisi voinut jo jotain keväisempää tähän valita. Kiitos Riitta. Oli mielenkiintoista ajatuksia herättävää. Mitenkäs täällä, olisiko jotain kommentoitavaa tai kysyttävää Riitalta tästä esityksestä tai siihen liittyvää? Matti. Kiitoksia, panit tämän asiakasta koskevan päätöksenteon näitä elementtejä hyvään järjestykseen. Nyt ollaan kokoonnuttu RAI-seminaariin, joten aina ajatellaan vähän sillä, että voisiko sellainen järjestelmällinen tieto asiakkaasta kuin RAI-arvioinnissa kertyy, tai kun sosiaalihuoltolaki ja vanhuspalvelulakikin tavallaan edellyttää, niin voisiko se edistää näitä asioita, sitä asiantuntijan harkintavallan argumentaatiota ja verkoston luottamuksen kehittämistä verkostossa? Onko näillä meidän työkaluilla relevanssia tuon sinun ajattelusi kannalta? Minun mielestä mitä suuremmassa määrin silloin relevanssia. Se liittyy just siihen, että meillä pitää olla niinku faktat, että eihän niinku sitä harkintaa ja harkintavaltaa voi käyttää vain sillä mututuntumalla, vaan faktaa täytyy olla. Eli kyllä me tarvitaan niitä työvälineitä, millä niinku toimintakyky todennetaan ja sitten sitä kautta, mutta se, että niinku tavallaan se, että jos meillä on joku mittaamisen väline, millä me todennetaan sitä toimintakykyä, niin se ei saa sitten kuitenkaan olla se ainut mustaa valkoisella, vaan meidän pitää osata asettaa se siihen asiakkaan kokonaiskontekstiin ja hänen elämätilanteeseen, että mitä se sitten, miten se näyttäytyy siinä, koska meillä jokaisella se elämäntilanne on erilainen ja toimintakyky, vaikka se jonkun mittariperusteella niin kuin näyttäytyisi kahdella henkilöllä samanlaisena, niin hänen elämän kontekstinsa voi olla sellainen, että sit ne palvelutarpeet on erilaiset, eli siinä kohtaa sit sitä harkintavaltaa taas tarvitaan, mutta ehdottomasti tarvitaan sellaisia välineitä, millä ne faktat tuodaan esille. Hyvä, tämä Matti vei mun kysymyksen, mä olisin juurikin kysynyt tuota samaa asiaa. Miten sä olisiko vielä ajatuksia tästä täällä yleisössä? Tämä herätti varmaan niin monta, että jäi pyörimään tuonne takaraivoon, toivottavasti ainakin monelle itsellekin, että tässä oli todella hyviä pointteja. Mä luulen, että me kiitetään esityksestä, kun pääsit meille tätä asiaa virittelemään ja pidetään tässä välin pieni jaloittelutauko.